Terve. Tässä on video. Terve. Tässä on lisää video tässä Tasmanian Tigerin rangebackista, että jonkun verran nyt on testannut tätä tässä lähimaastossa ja jonkun verran käyttökokemuksia ja muitakin tällaisia havaintoja ajattelin tässä videossa nyt sitten tuoda esiin. Tuossa esittelyvideossa väitin, että näitä tasapainotuskiinnityskohtia olisi 2, mutta mä postulin väärässä, niin tähän on 3. Eli täällä alhaalla on 1, tässä on 1 ja sitten täällä on 1. Aika hyvin vaihtoehtoja. Ja sitten unohtui sitä esittelyvideosta mainita, että meillähän on tässä rintaremmissähän meillä on merkintäpilli. Ihan hyvä varuste, jos sattuu vaikka hätä tulemaan. Tässä on hyvä todiste tästä rinkan säädettävyyden tarpeellisuudesta, että mähän on 190 senttiä pitkä ja valmistaja sanoi, että tämä sopisi 195 senttiselle vielä, mutta nyt sitten mä oon tällä nyt muutaman lenkin kävellyt tossa ja mä oon tullut siihen tulokseen, että tää saato on mulle niinku sopiva ja mullahan on 2 slottia tällä ylhäällä tilaa, että tää vois periaatteessa vielä pidentää tätä selkäosaa, että mulla taitaa olla suhteellisen lyhyt selkä verrattuna kropan pituuteen. Elikkä sadesuojaahan tän rinkan mukana ei tule. Ja jos ei sellaista nyt vielä omistaja tämän rinkan hankkii, niin kannattaa kyllä sitten saman tien mennä ostamaan itselleen sadesuoja, koska tässä on vähän ongelmia nyt vedenpitävyyden kanssa joidenkin taskujen osalta. Eli tämä iso taskuosasto on totta kai vedenpitävä, koska tässä on hyvä suojaläppä. Samoin tuo sisätasku tässä hupussa on vedenpitävä, koska sehän on tuolla hupun sisällä. Mutta nämä 2 taskua tässä edessä on sellaisia, että kovalla vesisateella ja ihan tuollaisella normaalilla tihkusapellakin, niin vesi tulee vetoketjuista läpi. Eli jos ei ole sadesuojaa, niin näihin ei kannata hirveästi mitään tällaista särkyvää tai vedestä rikki menemää hirveästi laitella. Tietenkin tässä taskussahan on hyvä säilyttää vaikka sitä sadesuojaa. Toinen juttu on tämä etutasku tässä, että nyt kun tämä lippa on tälleen laitettu näin, niin sehän suojaa tätä vetoketjua, ettei tästä nyt ihan tuu vedet läpi, mutta jos tämä nostaisi korkeammalle tämän hupun ja niin, että tämä vetoketju paljastuu, niin en menisi luottamaan, että tämän taskun sisältö pysyy kuivana. Sitten nämä sivutaskuthan on ihan hyvin ajateltu, että näissä on suojaläppä tässä päässä tai vetoketjun päällä. Mä en ymmärrä, minkä takia näiden vetoketjun päällä ei ole suojaläppää. Mutta sehän tekee näistä nyt suhteellisen vesitiiviit. Tietenkin olettaen, että tämän läpän muistaa laittaa tähän eteen. Mutta sitten huomasin sen, että vetoketjustahan pääsee aika helposti, vaikka nämä lukot vetää yhteen, niin jonkun verran kosteutta sisään. Että esimerkiksi Sarasenin rinkan kanssa mulla ei ollut koskaan sitä ongelmaa, että kovan sateen jälkeen olisi ollut kosteutta tai vettä kertynyt sivutaskuihin. Tämän kanssa nyt on jonkun verran. Täällä on yhdelleenkin tuossa vedin kovalla sateella, niin vaikka ei ollut vettä varsinaisesti päässyt sisään, niin siinä tunnin aikana oli jo vähän tavarat siellä sisällä niin sanotusti kostunut. Ilman kosteus on päässyt sinne sisään. Ei ole ainakaan mulla nyt iso ongelma. Sitten tässä sellainen juttu, että rinkassahan ei ole minkäänlaista taskua tolle juomarakolle. Ja jollekinhan se saattaa olla ongelma. Musta se on vaan hyvä, että jos rinkan sisällä on juomarakolle tasku, niin siinähän on aina ongelma se, että auto arvioissa, jos se juomarakko menee puhki, niin kaikki mun kamat kastuu. Tai sitten, jos sitä pitää täyttää, niin sehän on aika ongelmallista sitten, kun aika paljon yleensä pitää rinkasta purkaa, että saa sen ulos sieltä. Sitten täyttää vielä ja laittaa taas rinkkaa kaikki kamat takaisin. Mullahan itsellään on niin, että yleensä mä säilytän juomarakkoa toisessa sivutaskussa niin, että siinä on sadesuoja sinne mukana, plus sitten yleensä kaikki tällaiset kastuvat vehkeet, kuten esimerkiksi pyyhe on samassa taskussa, niin se on sitten hyötykäytetty toinen tasku sille. Ja toinen taskuhan mulla sitten yleensä on niin, että siellä on vasha ja kaikki tällaiset leirittymisvälineet, kuten maavaatteet ja kiilat ja telttakepit. Niin siinä nyt ei ole sinänsä ongelmaa tämän repun kanssa, ja sattuisi kastumaan. Pikaisen käpistelyn jälkeen mä oon melko tyytymäinen näihin sivutaskuihin, että sivutaskustahan saa aika helposti tällaisen pikkusen päivärepun. Ja tämähän on aika yksinkertainen tää Tasmanian Tigerin päiväreppuhässäkkä. Tää vetoketjulla vaan taskut kiinni ja siellähän on sitten valmiiksi nämä kantohinnat mukana. Et muistaakseni
Berghausilla on hyvin samankaltainen ratkaisu, että nämä kantohihnat on tuollaiset 25 mm hihnaa, mitkä sitten tulee ihan perusolkaamme. Jos Karrimorin rinkkoja harkitsee, niin siinähän on sitten oma sellainen joke-hässäkkä, joka pitää erikseen ostaa, josta sitten tehdään tämä kantosysteemi. Plus sitten Karrimorin rinkossa on aina niin, että sivutaskut ei tule mukana. Eli nekin pitää ostaa. Että on yksi syy, minkä takia en päätynyt Karrimorin rinkkaan, oli se, että jos rinkka maksaa 250 puntaa, eikä siinä tule mukana sivutaskuja eikä sivutaskuja kantolaitetta, niin ja ne maksaa suunnilleen 50 puntaa lisää, niin 300 puntaa alkaa olemaan aika paljon jo rinkasta, kun ei sinne loppupeleissä mitään muuta erikoista hyvää sitä olisi ollutkaan. Siis verrattuna tähän Karrimorin rinkat on ihan erinomaisia. Tämähän on silleen, että jos nämä nyt ottaa erilleen ja laittaa toisen kantoihin tähän näin, niin tämähän menee sitten aika hyvin. Ihan pikkureppuna tai sitten jos on 3-litrinen esimerkiksi tuollainen juomarakko, niin ihan hyvin vähän niin kuin tällaisena köyhän miehen juomareppuna. Tähän on suunnilleen 10-litrinen tasku ja kun on kaksi yhdessä, niin se on totta kai 20 litraa. Pikkusenhan tämä on lerppa näin, mutta senhän voi ratkaista. Mä kokeilin, että jos tästä vetää yhden hihnan tai kaksi hihnaa, jonka sitten kiristää tänne, niin tulee vähän jäykempi. Totta kai se on näin sitten. Selkärankahan tulee tohon, niin on se vähän mukavampi, jos se on sitten vähän kaartuu, mutta se hiinaratkaisu saattaa olla kokeiluarvoinen juttu. Ja nämä vetoketjuthan on aivan erinomaiset, että kun ne lähtee ihan alas saakka auki, niin on todella helppo nyt pakata sitten täyteen. Ja tavaroihin pääsee helposti käsiksi, että noissa jossakin sivutaskussa, kun se vetoketju on täällä ylhäällä ja vielä läpän alla, niin se vetoketjun avaaminen ja sulkeminen on aika hankalaa, plus sitten, että tavaroihin pääsee käsikorempi kaiken melkein sitten ulos sieltä. Mutta totta kai, jos se on siellä ylhäällä läpän alla, se vetoketju on vesitiiviimpi kuin tämä. Että niinku, jokainen harkitsee, että mistä mitä itse arvostaa. Ja kaikkien näiden lisätaskujenhan tuon haukupuun kyristyssysteemihän on nyt sitten jonkun asteista paracordia, että joka taskussa on vähän yli metri tuota tavaraa. Että jos tämän klipsun tästä nyt katkaisee ja tekee sinne solmuun, niin hätätapauksia varten nyt on 4 metriä suunnilleen paracordia, jos pitää vaikka rakennella jotakin. En mä tiedä, onko se plussaa vai ei. Tämä makupussiosastohan on aika hyvin ajateltu nyt verrattuna joihinkin rinkkoihin, missä se on vaan sellainen pitkä vaakasuuntainen vetoketju, mikä pitää avata. Tämähän on, kun on tällainen kaareutuva, niin tämähän lähtee todella helposti auki ja saa aika helposti kiinni. Ja tuonne saa isonkin makupussi nängettyä todella helposti sisään. Varsinkin jos tämä pääosasto on ihan täyteen vahdettu tavaraa, niin just tällainen tämä avaamishässäkkä on huomattavasti parempi kuin sellainen, että se on vaan yksi vaakasuora. Tämähän nyt on ihan tästä täyteen ahdattu suunnilleen tämä rinkka, ja tähän, kuten näkyy, niin aika helppo avata ja sulkea. Et mä suosittelen kyllä rinkkaa, missä on tällainen hässäkkä sen sijaan, että se on vaan sellainen yksi iso vetoketju vaakasuunnassa. Kantosysteemihan on aivan erinomainen. Et rinkkahan on suunniteltu nimenomaan siis painetuille kuormille, ja mä testasin tuossa yhtenä kaudena päivänä 40 kilon kuormalla. Sitten mä tuossa tein useammallekin nyt 30 kilon yhteiskuormalla. Ja täytyy sanoa, että tämä kyllä toimii aivan erinomaisesti, että nämä olkaimet on mukavan jämäkät, mukavan paksut. Ja näähän jakaa aika hyvin niin kuin painon todella laajalle alueelle, kun nämä säätää oikein. No kaikkihan nyt tietää, että eihän se nyt olkapäätin varassa rinkan painot, lantiovyöhän sen ottaa. Mutta sitten, että kyllähän se mukavuutta parantaa, että se pienikin kuora, mikä on olkapäällä, on kunnolla niin sanotusti jaettu isommalle alueelle. Lisäksi tämä on just silleen, että nythän on ollut aika kuumia päiviä, kun mä oon tehnyt tätä pikkusta varustetestiä, niin tämähän on erittäin hyvä tällainen ilmava ratkaisu, että kyllähän sä totta kai hikoilet jo 40 kilon kanssa nyt tuolla pikku purratojen mäkiä vetelee ylös ja alas, mutta sitten et ei tule sellaista hirveätä ähkyoloa, että näiden hihnojen ja lantiovyön alla olisi sellainen epämukava tunne, että aika hyvin siirtää sitä kosteutta pois ja muutenkin antaa niin selän hengittää. Täällähän on ihan kunnon ilmatilaa sitten ja rakoja, mistä ilma pääsee kiertämään. Että todella mukava rinkka niin kantaa isoja kuormia. Sanoisin, että paras
paras tota, rinkka, mikä mulla on tähän mennessä ollut. Että aivan ylivoimaisesti niin kuin tällaisilla kuormilla. Et 40 kilon kuorma ei tunnu niin hirveän pahalle. Totta kai se, kun ylämäkeen kävelee, että kyllähän se jaloissa tuntuu, mutta silleen, että jollakin, esimerkiksi lovalpinen sarasella se alkaisi olemaan jo 40 kiloa aika paljon. Ja siinä ylärajoilla. Et toimii tosi hyvin. Plus sitten on se, että kun tässä on tämä taustalevy, niin sehän on just tollainen iso kuorma, iso painava kuorma, niin sehän on mukava jämäkkä. Nyt sitten jos joutuu jossakin mäen päällä hohailemaan, pyöriskelemään ja ihmettelemään, että mihin seuraavaksi mennään, niin se luo mukavasti sivuttaisjäykkyyttä nyt tuo taustalevy tuolla. Että se nyt, vaikka se pikkusen painaa, niin sitten jos sinänsä mitä on haittaa, että se on vaan plussaa, että se on siellä. Ja muutenkin rinkka on huomattavasti helpompi käsitellä nyt verrattuna sellaisiin rinkkoihin, missä on ainoastaan yhdet pitkät tukirauat, kun tässä nyt on tämä taustalevy, niin sanoisin, että tämän käsittely on vähän helpompaa. Kuten näkyy, niin nämä olkahinnathan on melko jäykkää tavaraa, että nämähän pysyy itsekseen aika hyvin muodossa. Lantiovyöhän tässä on myös todella hyvä, että nyt kun tuollaisella isolla kuormalla mä oon tehnyt puhastellut pari päivää, niin tota, tämä on aika pehmeä ja muutenkin mukava ja tuntuisi henkittävän jonkun verran, että tässäkään ei tule sellaista hirveätä ähkyä, että hikoontus liikaa, tulisi sen vuoksi epämiellyttävä olo. Sittenhän täällä on nämä nahka- tai kiinonahka, mitkä liikkaa paneelit, niin varmaan tämän pehmuuden näiden paneelien ansiosta ei tule sellaista, että tätä tarvitsisi vetää niin kuin ylikireälle, kun vetää vaikka 40 kiloa yhteensä selkää. Että se pysyy paikalla aika hyvin tämä rinkka. Olkahihnoa ei tarvitse vetää niin kuin ylikireellä, eikä lantiovyötä, että se niin kuin helpottaa sitä olemista huomattavasti. Ja siihen saattaa vaikuttaa, että tässä suhteessa hyvin näkee, että on aika hyvin viistottu tämä. Eli kun tämä laittaa oikealle paikalle ja säätää oikein, niin eihän se nyt sitä hirveästi pysty minnekään liukumaan, koska tämä kartiomuotohan sen liukumisen estää. Ja tota, tässä on ehkä, mistä en itse hirveästi pidä, on siis tämä tällainen lukkohässäkkä, että varmaan otan tuosta vanhasta rinkasta nyt sen sellaisen huulihässäkän tähän, koska itse pidän sitä huomattavasti paljon enemmän. Ja sitten tämä kiristyssysteemi on silleen, että mainosvideollahan se on silleen, että sitä vaan vedetään, niin kuin, että ihan tosi tiukalle. Tämä vaatii vähän voimaa, muutenkin en nyt lähtisi ihan luottamaan tähän, että tämä pysyy säädöissä, että todennäköisesti vaihan tähän sen solen plus sitten laitan tänne sitten kiristimet, että se varmasti lukittuu siihen oikeaan asentoon, että kun pitkään tämän kanssa kävelee, niin ei vahingossakaan lähde luistamaan. Ainoa asiahan, mikä tässä nyt pitää tämän paikalleen, on suunnilleen nämä kumilenkut ja sitten se, että tuon oikeassa kulmassa, niin tähän nyt se on löystyy, kun vaan vetää tälleen sivusuunnassa. Mutta sitten kun alkaa niin kuin tälleen vetämään, niin se on huomattavasti raskaampaa vetää sitten, kun rinkko on tosiaan, kun se pitää sivuttaa ja ottaa, niin en ole ehkä yläkropasta niin aivan vahvin ihminen, mulla se tuotti ongelmia. Se mikä tässä vähän niin sitten on, että pojat on tehtaalla ajatellut, että jotkut tarvitsee todella pitkiä lantiovöitä ja sitten jotkut tarvitsee ehkä todella pitkiä niin olkahihnoja. Tämä on niin mun säädöissä nyt tämä rinkka ja meillä on tässä nyt tuollainen 80 senttiä ylimääräistä hihnaa ja melkein no, puoli metriä ylimääräistä lantiovyöhihnaa, että täälläkään nyt ei oikeastaan ole mihinkään, mihin se voisi laittaa, että jos molleen nyt hankkisi kiinnikkeet, niin nämä saisi siihen ja ehkä tämän nyt sitten jonnekin tuonne vedettyä, mutta no, sakset ja vähän antaa tulitikkua ja ompelee sitten päät nätisti, niin sillähän niistä pääsee